Se on nyt niin mukavat kevätkelit, se on suorastaan syntiä olla menemättä pihalle ja ajateltikin poikien kanssa lähteä paistaa vähän makkaraa laavulle. Mutta kun meillä ei ole kuin yksi kelkka, eikä tähän oikein kaikki 3 mahu kyytiin. Onneksi meillä on täällä Ultratakin valmistama kätty henkilöreki ja pojathan voi mennä sinne kyytiin ja syödä siinä vaikka noita eväitä matkalla kun mennään laavulle. Ai jättekö on mukava. Kahdelle suunniteltu reki. Pienet pehmusteet on tuossa penkeissä ja sitten on tämmönen tavaratila mihin saa vähän klapeja ja makkarat ja maitotterkin. Onhan tää vähän sen näköinen vehe, että kaikki ajattelee ensin, että ei tää pysy pystyssä ollenkaan. Että heti tuossa ensimmäisessä nyppylässä menee katolleen, mutta kokeillaan nyt minkälaista vauhtia sillä pääsee sukset maassa. Saakahan Sanella päälle. No niin jätkät, nyt ollaan perillä! No niin, sit on syötyä maidottua. Menikö matka hyvin? Aika äkkiä. No, Tosi hyvin toimii tuo jousitus. noniin. Niin se pitääkin. No tukka. Pitäisikö jäädä kotia päin vähän hiljempaa?